tervetuloa E-studioon. Invaliitto on julkaissut kevään eduskuntavaalitavoitteensa. Niitä on 6 eri teemaa ja tällä kertaa keskustelemme vammaisten ihmisten työllistymisestä. Minä olen Anne Mäki ja kanssani keskustelemassa on Invaliiton pääjohtaja Petri Pohjonen. Aloitetaan Petri koulutuksesta. Koulutus ja osaamisen vahvistaminen ovat tärkeitä aikuisille, mutta erityisesti vammaisille lapsille ja nuorille. Meillä Invaliitossa nähdään, että koulujärjestelmän tulisi olla toimiva ja syrjimätön. Millainen se olisi? Joo. Seurasin pitkään edellisessä elämässäni opetushallituksessa tätä koulujärjestelmän kehittämistä ja kehitystä. Ja olen sitä mieltä, että meillä tänä päivänä perustuslain mukaisesti ja YK-vammaissopimuksen perusteella meillä on hyvin syrjimätön koulujärjestelmä kuitenkin. Korkeatasoinen koulujärjestelmä, niin kuin me tiedetään. Se, miten tässä voitais vielä tehdä, niin on se, että me hommattaisiin tähän tai otettaisiin koulujärjestelmän mukaan pikkusen lisää ajatuksia syrjimättömyydestä, yhdenvertaisuudesta ja sitten muutettaisiin asenteita vielä parempaan suuntaan. Niin mä uskon, että me saataisiin entistä parempaa jälkeä myös vammaisten osaamisen ja kehittymisen kannalta. Koulutuksesta aina yleensä seuraa työelämä. Ja meillä Invaliitossa ajatellaan, että työelämän kuuluu olla kaikille saavutettavaa, se tulee olla yhdenvertaista ja aidosti esteetöntä. Puhumme sopivaa työtä kaikille käsitteen puolesta. Mitä se tarkoittaa? Joo, ikinuori 80-vuotias Invalidiliitto päätti viime vuonna juhlavuotenaan panostaa 1 000 000 euroa vammaisten, erityisesti fyysisesti vammaisten työllistymiseen. Ja miksi me sen haluamme tehdä? Me haluamme siksi olla mukana tuomassa uudenlaisia ajatuksia, uudenlaisia mahdollisuuksia fyysisesti vammaisten työllistymiseen. Me ei olla pelkästään niin sanotusti osatyökykyisiä. Me ollaan ihmisiä, jotka pystyvät ottamaan sopivaa työtä tänä päivänä ja tulevaisuudessa. Ja tätä työtä me halutaan rakentaa uudenlaisilla ajattelulla, uudenlaisella yhteistyöllä. Ja mä uskon, että me saadaan hyviä tuloksia aikaan. Näin vaalien alla puhutaan paljon myös sosiaaliturvan uudistamisesta. Ja sosiaaliturvahan on laaja, siihen kuuluu paljon etuuksia, palveluja, vakuutuksia. Ja meillä Invaliitossa keskiössä ovat ne heikoimmassa asemassa olevat vammaiset henkilöt, joiden toimeentulo muodostuu pääasiassa vähimmäismääräisistä eläkkeistä ja etuuksista. Puhumme myös joustavasta ja kannustavasta perusturvasta. Miten näet sellaisen perusturvan? Se liittyy hyvin pitkälle myös tähän sopiva työ kaikille ajatteluun. Eli on joustava mahdollisuus siirtyä työelämään, olla mahdollisesti työkyvyttömyyseläkkeellä, osa-aikaeläkkeellä. Erilaisia mekanismeja, jotta mahdollistettaisiin joustava liikkuminen työelämän ja erilaisten muisten tukien välillä. Mä uskon, että tällä suunnalla me saadaan myös erilaisia ihmisiä joustavasti töihin ja sillä tavalla rikastetaan työelämää. Kiitos Petri keskustelusta. Kiitos. Ensi viikolla keskustellaankin Invaliiton eduskuntavaalitavoitteesta. Esteetön yhteiskunta on kaikille yhdenvertainen. Kaikki liiton eduskuntavaalitavoitteet löytyvät Invaliiton kotisivuilta www.invaliitto.fi/vaalit.